Meni hankalaksi. Kerran jumissa ja kerran ruuhkaa ja staatoli. Onks mun siirtynyt seura vaatiaika nyt, kun on myöhässä 7 minuuttia? Sä oot myöhässä, joo. Niin mulla on niinku... Kun tos on niinku ton kilometrimäärä mulle sen määrä. Niin 44 seura vaatiaika. Paitsi jos suotunti tuli täyttä, että jostei tuossa. Lisäksi aika. Eli jos mä lähden niin normaaliin aatteajan puitteissa, mä saan niin etuaikasakkoa kanssa. Mun pitää lähteä niin myös